ja sitten aiheeseen, joka on lähellä sydäntäni, pyöräilyyn ja turvallisuuteen, joka liittyy pyöräilemiseen. Turussa on valitettavan harvinaista, että pyöräilijällä näkee valot tai kypärän päässä. Tuntuu siltä, että pyöräilijät kuvittelevat olevansa kuolemattomia. Näinhän se ei tietenkään ole. Olen nyt pyöräilemässä töistä kotiin ja katson edellä olevaa miestä, joka pyöräilee ilman kypärää. Ja iltakin alkaa kummeta, niin valotkin olisivat ihan paikallaan. No, olen monesti miettinyt, että minkä takia pyöräilijät eivät käytä valoja. Kuvittelevatko he, että kun he näkevät pyöräillä, autoilijat näkevät heidät. Näinhän se ei tietenkään ole. Luulen, että ihmiset, jotka ajavat itse autoa, ovat ehkä tiedostavampia siitä, että valoton pyöräilijä ei näe. Samahan se on jalankulkijan ja heijastimenkin kanssa. Eli toivomukseni ihmiseltä, joka on näitä kaikkia, autoileva, jalankulkija, pyöräilijä, että huolehtisimme näkyvyydestämme ja turvallisuudestamme, eli käyttäisimme kypärää. Ei muuta tällä erää. Tässä videoblogini numero 6.